Lieriön tilavuus saataisiin laskettua kertomalla pohjan pinta-ala lieriön korkeudella. Korkeusjana on kohtisuorassa lieriön pohjaa vastaan tai pohjan jatketta vastaan. Esimerkki. Ympyrälieriön pohjan säde on 2 cm ja korkeus 7,5 cm. Laske ympyrälieriön tilavuus. Ratkaisu. Kuvassa olisi meidän ympyrälieriö. Tiedämme tuon pohjaympyrän säteen, joka oli 2 cm. Tiedämme tuon korkeuden, joka oli 7,5 cm. Lieriön pinta-ala laskettaisiin pohjan pinta-ala kertaa korkeus. Koska tuo pohja on ympyrän muotoinen, niin sen pinta-ala laskettaisiin pi kertaa r potenssiin 2. Sijoitetaan tunnetut suureet tuonne, eli pi kertaa sädepotenssiin 2 kertaa korkeus, ja tuosta saadaan 30 pi, jonka likiarvo olisi 2 merkitsemän tarkkuudella 94. Annetaan vastaus vielä erikseen. Eli ympyrälieriön tilavuus olisi 94 neliösenttimetriä.